Tervetuloa seuraamaan tätä verkkouutisten kuntavaalidebattia. Meillä on tänään vieraina Helsingin pormestariehdokkaat Anni Sinnemäki vihreistä ja Juhana Vartiainen kokoomuksesta. Tervetuloa. Kiitos. Terve. Tänään on tarkoitus puhua koulutuksesta, taloudesta ja Helsingin liikenteestä. Aloitetaan ajankohtaisella kysymyksellä liittyen Helsingin koulutusrahoihin. Helsingin kaupunkihan teki viime vuonna koronavuonna hyvän tuloksen, 500 miljoonaa euroa ylijäämäinen, ja sen takia on noussut keskusteluun nyt, pitäisikö taannoin tehdyt koulutusleikkaukset tai osa niistä jossain määrin perua. Nythän kasvatus- ja koulutuslautakunta on esittänyt budjetin ylitystä, mutta toistaiseksi asia ei ole edennyt, koska se edellyttäisi, että nykyinen pormestari toisi tämän kaupunginhallituksen pöydälle, jotta valtuusto voisi päättää asiasta. Minkälaisena ongelmana mahdollisesti pidätte tätä nykytilannetta? Haluatko Juhana aloittaa? No, tilapäiset koronasta johtuvat menotarpeet pitää voida kattaa. Siis silloin kun on erikoistilanne niin, ja on yhdessä sovittu, että sillä voi, sen vuoksi tarvitaan lisämenoja, niin sittenhän ne pitää kyllä ne sellaiset menot rahoittaa. Mutta muuten sitten kysymys on siitä, että kuntavaalien alla voi syntyä halua niin kuin muutenkin lisätä menoja. Tai sä puhuit leikkausten perumisesta, mutta eihän mitään ole leikattu, vaan kysymys on aina siitä, että pysyykö määrärahat sen kasvavan tarpeen mukana. Et jännä nähdä, mihin se päätyy. Mun mielestä Helsinki tarvitsisi niin kuin jämäkän hyvän menokehyksen, ja mä en ole varma, että se on tällä hetkellä paras mahdollinen. Et meidän täytyy sitä ensi kaudella miettiä, miten me järjestetään se vastuullisuussääntö kasvavassa kaupungissa. Pitäisikö Juhana sun mielestä pormestari Vapaavuoren nyt tuoda tämä esitys, jonka kasvatuksen ja koulutuksen lautakunta on tehnyt, niin kaupunginhallituksen ja valtuuston käsittelyyn? No näinhän mä blogissani eilen sanoin, ja mutta kysymys on kai nyt siitä, että millaiseen loppusummaan siinä päädytään. Että eikö näillä koronamenoilla, jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin niillä voi perustella jotain 8-9 miljoonaa. Ja mä luulen, että pormestari Vapaavuoren huoli on, että siinä päädytään paljon suurempiin menolisäyksiin sitten kuntavaalien vuoksi. Niin, miten sitä? Satu, jos saisin ehkä sen verran korjata tätä juontoa muutamasta kohdasta, että mehän lisättiin neuvotteluissa aika paljon rahaa kasvatuksen ja koulutuksen budjettiin. Lisättiin sitä niin paljon, että Helsingissä lapsikohtaisesti menot kasvaa koulutuksessa ja kasvatuksessa. Tilanne oli silloin tietenkin epävarma sen osalta, että me ei tiedetty, minkälaisia rajoituksia on voimassa tänä talvena. Ja meillä ei ollut tarkkaa arviota siitä, että minkälaisia tarpeita tämä koronakriisi aiheuttaa. Ja sen takia neuvotteluissa nimenomaan yhteisesti sopimalla päädyttiin tähän mekanismiin, että tästä koronasta aiheutuvat tarpeet nimenomaan lasten koulutuksen oppimisvajeen erityisen tuen osalta, että näiden osalta lautakunnat voi tehdä esityksiä Helsingissä hyvin poikkeuksellisesti kesken vuoden. Ja tästä nyt on kysymys, että lautakunta on tehnyt arvion näistä jo syksyllä sovituista lisärahoista. Lautakunnan arviohan vähän poikkesi viranhaltija-arviosta. Itse luotan siihen lautakunnan arvioon. He on sen kuitenkin hyvin eritellyt siihen heidän esitykseensä. Ja mun mielestä on selvää, että se pitäisi tuoda käsittelyyn. Niin. Ja sitten ehkä isommassa kuvassa sanoisin, että mun mielestä on todella tärkeää. Tämä oli niin kuin epäselvä tämä tilanne silloin syksyllä sen osalta, että mihin budjetin valmistelu oli niin kuin vähän hatarilla tiedoilla sen kasvatuksen ja koulutuksen osalta meillä neuvotteluissa käsittelyssä. Ja tämä on sellainen asia, johon pormestarina itse paneutuisin kyllä todella huolellisesti, että me saataisiin alusta lähtien Helsingissä sellaiset talousarvioesitykset, kun me vihreät haluamme ja kun uskon, että Helsingin enemmistö haluaa, että kasvatukseen ja koulutukseen satsataan. Nyt, ja sitten taas tämän ylijäämän kanssa tällä asialla ei oikeastaan niin paljon ollut tekemistä. Ylijäämähän on käytetty investointeihin, ja tämä mekanismi liittyy nimenomaan siihen, että sovittiin silloin syksyllä, kyllä, että näitä rahoja voidaan lisätä. Ei mennä tarkemmin näihin yksityiskohtiin, mutta ihan lyhyet
kommentit siihen, tiedän, että vihreät kannattaa, että tämä tuotaisiin kaupungin hallituksen pöydälle. Mitä mieltä kokoomus on tai Juhana Vartiainen? Mä olen kannattanut sitä virkamiesarviota, joka mun käsittääkseni on tarkka arvio siitä, mitä tämä koronaepidemia on aiheuttanut. Joo, hyvä. Sitten mennään eteenpäin, mennään talouspolitiikkaan. Sanna Marin esitti kuntaverojen muuttamista enemmän progressiiviseksi, vähän niin kuin valtionverotuksen tapaan. Mikä on vihreiden kanta tähän? Puheenjohtaja Maria Ohisalo itse asiassa eilen Ylen haastattelussa totesi, että hän ei näe tätä ajankohtaisena tai tarpeellisena. Ja hän siinä linjasi sen, mikä vihreille on selvä linja, että veronkorotukset kunnissa ei ole meille itseisarvo tai tavoite. Ne voivat olla valikossa silloin, jos kuntien palvelut tai investoinnit jollain tavalla sitä tarvitsee, mutta me emme erityisesti kampanjoi tai toimi veronkorotusten puolesta. Ja hän tosiaankin totesi, että tämä progressiivinen kuntavero niin ei ole sellainen esitys, joka nyt tuntuisi ajankohtaiselta. Eli vihreätkään ei tähän lämpene. Yllättikö Juhana Vartiainen sinua tämä Marinin avaus? Ei siksi, että mä jonkin verran tunnen Sanna Marinin ajattelua ja luulen, että hän haluaisi yrittää kattaa näitä hyvinvointivaltion rahoitusalijäämiä oikeastaan nimenomaan veronkorotuksilla ja ehkä pelkästään veronkorotuksilla. Mutta Sanna Marinille pitää muistuttaa, että meillä on jo progressiivinen kuntavero näiden vähennysten ansiosta. Siis kuntaveronkin, keskimääräinen kuntavero kasvaa jatkuvasti hieman tulotason noustessa, eli tavallaan hänen toiveensa on jo toteutunut. Ja eikö ole näin, että vielä maakuntavero tullessaan lisää entisestään tätä progressiivisuutta? Todennäköisesti siinä käy näin, ja ajattelen, ja kokoomuspuolue ajattelee, että työn verotuksen kiristäminen ei ole rakenteellisesti hyvä uudistus. Otetaan Suomeen. Tähän lyhyt kommentti. Puhuttiin, että maakuntavero entisestään kiristää veroprogressiota. Miksi vihreät kannattaa niin voimakkaasti maakuntaveroa? Vihreillähän on ollut se kanta tähän sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämiseen, että sellaisella järjestäjällä, jolla ei ole mahdollisuutta ollenkaan vaikuttaa omiin tuloihinsa, niin sellainen järjestäjä ei ole ikään kuin tehokkain mahdollinen. Ja siinä mielessä on ajateltu, että tämä maakuntavero kyllä olisi luonteva, jotta sitten näillä itsenäisillä järjestäjillä olisi myös ikään kuin aidosti sellaista valtaa ja vastuuta niin kuin samassa paikassa. Vähän niin kuin kunnassakin on tosi tärkeää, että kunta voi vaikuttaa omaan tulopohjaansa erilaisin keinoin. Kyllä. Sitten mennään lyhyesti tähän kuntaveroon. Tässä teillä näyttäisi olevan selkeä ero, ainakin Helsingin Sanomien vaalikoneessa oli kysymys, kuntani veroprosenttiin on pysyttävä ennallaan, vaikka olisi paineita menojen kasvattamiseksi. Ja tähän Anni Sinnemäki on vastannut olevansa jokseenkin eri mieltä. Miksi näin? Helsinki on kuitenkin hyvin toimeentuleva kunta. Miksi kuntalaisia pitäisi rankaista lisää korottamalla veroja? Kunnallisveron korotus ei ole mulla eikä vihreillä tavoitteena Helsingissä. Mä itse ajattelen, että kun me lähdetään toipumaan tästä pandemiasta, niin oikeastaan se meidän talouspolitiikan tärkein asia on se elinvoiman luominen ja tämän työllisyyskokeilun ottaminen vakavasti ja siinä tulosten saaminen. Ja meidän kannattaa toimia kaupunkina niin, että täällä on helppo perustaa yrityksiä, laajentaa yrityksiä. Meidän kannattaa jatkaa painetta hallituksen suuntaan, että ulkomaiset rekrytoinnit helpottuu. Eli näen ehdottomasti ensisijaisena tämän niin kuin yrityksille hyvän toimintaympäristön luomisen siihen, että meidän talous on vakaa. Sitten toisaalta näen tosi tärkeänä sen, että Helsinki toipuu tästä pandemiasta inhimillisesti. Näen äärimmäisen tärkeänä sen, että meillä kasvava lasten ja nuorten määrä huomioidaan siten, että me todella investoidaan koulutukseen ja me huolehditaan sen koulutuksen laadusta. Ja sen lisäksi meillä on aika iso tehtävä tämän pandemian luomista niin kuin railoista oppimisessa tai mielen hyvinvoinnissa, että me pystytään paikkaamaan näitä. Jos olisi sellainen tilanne, että täytyisi reagoida myös kuntaverolla, niin silloin mun mielestä sitä pitää olla valmius harkita, mutta ennen kaikkea katson, että nimenomaan tällä tehokkaalla elinvoima- ja työllisyyspolitiikalla lisätään tuloja niin, että voidaan investoida sekä kaupungin kasvuun että tarvittaviin palveluihin. Vaalikoneen perusteella teillä kuitenkin oli aika erilainen linja tässä. Juhana Vartiainen,
oli vastannut olevansa täysin samaa mieltä, että kunnan veroprosentin on pysyttävä ennallaan, vaikka olisi paineita menojen kasvattamiseksi. Ja Juhana Vartiainen, olet ollut myös huolissaan siitä näistä koronan jälkihoidoista kasvatuksella ja koulutuksella ja sanonut, että seuraavalla valtuustokaudella kaupungin kasvavia verotuloja olisi käytettävä enemmän kouluihin ja päiväkoteihin. Miten sitten onnistuu, jos kuntaveroa ei nosteta? No, mun arvioni on, että jos kaupunki kasvaa hyvällä tavalla, vähän niin kuin Anni tässä luonnehti, että tänne tulee lisää taloudellista toimintaa ja elinkeinotoimintaa, niin meidän on mahdollista ylläpitää ja kehittää meidän palvelutasoa ilman kuntaveron korotuksia. Sitten mä oon myös aika vakuuttunut siitä, että Helsingissä, niin kuin kaikissa kunnissa, löydetään tehokkaampia tapoja käyttää rahaa. Ja ehkä tässä on sellainen ero kuitenkin kokoomuksen ja muiden puolueiden välillä, että Helsingissä, ainakin nyt kun mä oon ollut valtuustossa tämän kauden, niin huomaa, että niin kuin menojen korotuspaine ja verojen korotuspaine on niin kuin salin toisella laidalla valtava. Ja se, että kokoomuksella on vahva asema, niin se tasapainottaa nyt sitä painetta, että mä olen jokseenkin vakuuttunut siitä, että me voidaan hoitaa Helsingin palvelutaloutta hyvin ja kehittää Helsinkiä ilman kuntaveron korotuksia. Ja siinä on sekin ongelma, että kuntavero kohdistuu työntekoon. Ja yleisesti Suomen suuri ongelma on se, että työn tekeminen ei ole riittävän kannattavaa, erityisesti silloin, kun tehdään työtä, josta ei saa kovin korkeaa palkkaa. Että se on rakenteellisesti väärän suuntainen ja hankala suunta. Tässä on mun mielestä selvästi se ero, että meidän ajattelussa esimerkiksi se koulutus ja se, että me laitetaan siihen riittävästi rahaa varhaiskasvatukseen, peruskouluun, toiseen asteeseen, niin se on tavallaan se ensisijainen asia. Ja sitten tämä verokysymys on tietyllä tavalla sitten väline, jota täytyy harkita. Ja sitten vaikka niin kuin Petteri Orpo on sanonut, että se niin kuin alhainen veroprosentti kokoomukselle taas on se pääasia ja sitten ikään kuin muut asiat joustaa sen mukaan. Ehkä kasvatuksesta ja koulutuksesta Helsingissä sen verran, että meillähän ne menotarpeet syntyy siellä siitä, että lasten määrä kasvaa ja toisaalta sitten ne syntyy tämän pandemian jälkihoidosta ja ehkä jonkin verran myös siitä, että me tarvitaan entistä yksilöllisempää opetusta. Et itse en ole kuullut sellaista arviota, että meillä olisi koulutuksen osalta sellaista niin kuin tehottomuutta tai tavallaan niin kuin tuottavuusmahdollisuuksia, vaan että ne syntyy, että meillä on hyvin järjestetty kasvatus ja koulutus ja että ne menopaineet syntyy kuitenkin nimenomaan niistä tarpeista, joita on. Mitä Juhana Vartiaisen mielestä itse toisit pormestarina keskeisiä elementtejä, jotta Helsinki kasvaisi ja kehittyisi, että tarvitsisi korottaa veroja? No ihan se, että jatketaan sitä yhdessä sovittua Helsingin kasvun strategiaa, joka on musta Helsingissä tähän asti toiminut hyvin ja sitä pitäisi melkein vaan kiihdyttää, että rakennetaan lisää asuntoja. Mutta tuohon mitä ja liiketiloja, mutta tuohon mitä Anni sanoi, niin eihän tässä sillä tavalla kai niin kuin periaatteellista eroa ole, että kaikki ymmärtää, että se on tasapainoilua menojen ja verojen välillä, mutta ehkä meidän puolue on se puolue, joka niin kuin muistuttaa, että aina kun me verotetaan, niin me myös tuhotaan hyvinvointia joltakulta, että sillä on jatkuvasti se hintansa ja ehkä se salin punavihreä laita ja kokoomus asettaa sen kun vaan kielen sitten vähän eri kohtaan. Mutta mä uskon, että me kyetään kehittämään Helsinkiä hyvin korottamatta kuntaveroa. Itse asiassa jos mut valitaan pormestariksi, niin mä haluaisin mieluusti ainakin laskea läpi sellaisen vaihtoehdon, että me voitaisiin jopa alentaa sitä. Niin, meinasinkin kysyä tätä. Eli se on ihan mahdollista, että... No enhän mä tiedä, onko se mahdollista, mutta musta sekin pitäisi analysoida. Että kyllä nämä, tällaisessa kaupungissa, joka kasvaa, ja joka on taloudellisesti vahva, vaikka sote vie sitä nyt todennäköisesti heikompaan suuntaan, niin kuitenkin periaatteessa se potentiaali on, että kun koko Suomi on tämmöisessä näivettyvässä kierteessä, kun työvoima vähenee, niin Helsinkihän ei ole. Helsingissä on kasvava näkymä, tänne tulee enemmän nuoria lapsia. Tämä on ikään kuin kasvava pieni kansantalous, ja sellaisessa on mahdollista kuitenkin lisätä, kun myös niitä julkisia hyvinvointipanostuksia ilman, että tarvitsee veroastetta korottaa. Mitä Sanni Sinnemäki sanoo tähän? Otetaan heti lisäkysymys. Pidätkö mahdollisena, että kuntaveroa voisi Helsingissä alentaa seuraavalla vaalikaudella?
Mehän tällä kaudella alennettiin Helsingissä kuntaveroa ja päätös oli laajasti hyväksytty. Ja se varmasti perustui siihen, että kuitenkin sitten siellä pienipalkkaisilla ihmisillä se kuntaveron alentaminen hyödytti heitä. Meillä on tällä hetkellä Helsingissä yksi Suomen alhaisimmista kuntaveroista. Mä nyt katsoisin tätä tilannetta ensin siitä näkökulmasta, että me ollaan tosi erilaisessa asemassa tämän pandemian jälkihoidon tarpeiden kanssa, kun oltiin ikään kuin viime kaudella samaan aikaan. Ja pitäisin sitä ensisijaisena, että me ensin pystytään rahoittamaan ja huolehtimaan siitä, että ne tarpeet, vaikka siellä nuorten mielenterveyden puolella, että ne pystytään rahoittamaan. Ja sitten ehkä mun mielestä loppukaudella voisi katsoa sitä verotuksen kokonaisuutta. Meillähän on siellä kiinteistövero ja kuntavero, että niiden välilläkin kannattaisi ehkä katsoa sitä, että jos ei haluta verottaa työtä niin paljon, niin siinä voisi katsoa sitten näiden kahden suhdetta. Ja sitten vielä palaisin siihen ehkä, että tämän kasvun osalta, niin sehän on tuonut meille elinvoimaa ja siinä on tosi tärkeää huolehtia siitä, että se meidän investointitaso pysyy korkeana, koska se sitten tuo meille myös niitä tulevia ihmisiä, tulevia veronmaksajia ja tulevaa elinvoimaa. Mutta entä tämä kuntaveron alentaminen? Olisiko se mahdollista? En lähtisi arvioimaan kuntaveron alentamista ennen kuin me ollaan katsottu ja huolehdittu siitä, että tämän pandemian synnyttämä hoitovelka ja velka oppimisessa ja velka ihmisten mielenterveydessä on kunnolla rahoitettu. Näissä keskusteluissa aina ja vaaleissa tietysti korostuu erot puolueiden välillä, mutta mun mielestä on hienoa, että Helsingin merkittävimpien puolueiden välillä on oikeastaan tästä kasvustrategiasta yhteisymmärrys. Että mä luulen, että sä oot varmaan Anni siitä samaa mieltä, että vaikka on poliittisia painotuseroja jossain asuntopolitiikassa tai muuten, niin kuitenkin Helsingin merkittävimmät puolueet on kaikki sitä mieltä, että se on hyvä, että Helsinki kasvaa ja kehittyy. Et ehkä Persut ja Keskusta on sitten toista mieltä, mutta musta kaikki muut on kuitenkin tämän kasvun kannalla ja se luo optimismia. Tässähän on ollut nimenomaan niin, että niin vihreät, kokoomus, sosiaalidemokraatit kuin vasemmistoliitto, kuin valtaosa RKP:stä on allekirjoittanut sen, että meidän kannattaa vastata tähän tarpeeseen, mikä ihmisillä on saada asunto itselleen Helsingistä. Meillä on paljon ihmisiä, jotka tekee töitä täällä, jotka asuvat jossain kauempana ja me ollaan yhdessä haluttu nimenomaan huolehtia siitä, että ihmisillä olisi ja erituloisilla ihmisillä olisi mahdollisuus asua tässä kaupungissa, löytää itselleen sopiva koti tästä kaupungista ja viettää hyvää arkea sillä tavalla, että työmatka ei olisi liian pitkä ja mehän ollaan täällä kuitenkin se kaupunki, joka tarjoaa myös parhaat joukkoliikenneyhteydet, jolla on iso merkitys arjen sujuvuuden kannalta. Että tästä on ollut tosi laaja yhteisymmärrys. Ja kasvuhan ei ole todellakaan mitään niin kuin kasvuideologiaa tai mammuttitautia, vaan se perustuu siihen, että niin suuri joukko ihmisiä haluaa tulla Helsinkiin, niin kotimaasta kuin myös ulkomailta, mikä on se nykyaikainen kaupunkien kasvun tapa vanhenevassa Euroopassa. Ja hyvä niin. Siis on ihan loistavaa, että Suomen kaltaisessa maassa, jossa muuten on aika nuivat talousnäkymät ollut nyt 10 vuoden ajan, niin on näitä kasvavia kaupunkeja Helsinki etunenässä. Täällä se tapahtuu, se optimismi, tulevaisuuteen katsominen, innovaatiot. Mennään eteenpäin jossain. Ja sinä, Juhana Vartiainen, olet puhunut siitä, että pitäisi lisätä merkittävästi asuntotuotantoa Helsinkiin. No sehän on ihan ilmeinen edellytys sille, että voi olla enemmän helsinkiläisiä ja ihmiset haluaa muuttaa tänne. Annihan tietää minua paremmin sen, että millaisia rajoitteita siinä on ja miten vaikea sitä on nopeuttaa ja miten hidas se tuotantolinja on sieltä tonttien hankkimisesta ja kaavoituksesta sitten lopulta asuntoihin, mutta mä uskon, että se on meillä pyrkimyksenä aika lailla yhteinen. Nyt meidän täytyy mennä liikennepolitiikkaan, että ehditään puhua siitäkin. Helsinkihän on siitä mielenkiintoinen kaupunki verrattuna moniin muihin isoihin kaupunkeihin, että me sijaitsemme tässä niin kuin niemen kärjessä ja tänne on vaikea tulla eri suunnista. Tänne on oikeastaan todella helppo tulla eri suunnista. Mutta ei sillä tavalla kuin vaikka Berliini tai Pariisi, josta menee risteävät nämä metro ja muut linjat. Ennen vanhan oli niin tietysti, että siellä missä oli vettä, niin se yhdisti niin kuin Välimeri vaikka, niin sehän oli ikään kuin helposti saavutettavissa. Mutta vesiliikenteellä ei ole enää sellaista merkitystä kuin aikaisemmin. Jos katsotaan ikään kuin sitä, että miten liikenteen sujuvuus on kehittynyt tai joukkoliikenneyhteydet on kehittynyt, niin Helsingin niemelle on nyt helpompi tulla kuin koskaan aikaisemmin. Mutta nyt ei mennä tähän tarkemmin, mutta todetaan, että Helsinki on erilainen kuin monet muut kaupungit tässä suhteessa.
Nyt on ollut paljon huolestuneita viestiä siitä, että Helsingin keskustassa monet liikkeet ovat lopettaneet. On puhuttu siitä, että onko syynä ollut tämä korona vai se, että autolla on vaikea päästä sinne. Mitä Juhana Vartiainen arvioit, mistä tämä johtuu? Totta puheen, mä en usko, että Helsingin keskusta olisi jotenkin näivettymässä. Ja luulen, että tässä on kysymys myös tämän pandemian aikaisista vaikutuksista, kun on nimenomaan käsketty etätöihin. Ja sitten kaupunkien keskustoissa on aina ollut muutos. Aina on liikkeitä lähtenyt ja tullut uusia. Että mun arvaukseni on, että keskustan vetovoima, varsinkin tämän pandemian jälkeen, on entisellään jotain liikkeitä lähtee ja sitten tulee uusia. Että tietysti me halutaan pitää Annin kanssa huolta siitä, että kaikenlaisilla kulkuneuvoilla keskustaan pääsee, mutta mä en ole täysin vakuuttunut siitä, että keskustalla olisi jonkinlainen näivettymisongelma. Ja kun olen nyt asiaan koettanut perehtyä, niin kun musta näyttää, että keskustaan autollakin pääsee kohtuuhelposti, sitä voisi ehkä helpottaa, mutta parkkipaikkoja on. Mä en usko, että tämä autolla saavutettavuus on nyt tässä niin iso asia kuin mitä jotkut näyttää ajattelevan. Mutta jos niin ajatellaan, niin se on tietysti ongelma. Mitä Anni Sinnemäki kommentoi tähän? Oletko samaa mieltä? No mä ajattelen ehkä huomiona se, että keskustan liike-elämän edunvalvojat mun mielestä on ehkä vähän tehneet karhun palveluksen keskustalle ikään kuin huolehtimalla tästä autosaavutettavuudesta tavalla, joka ei oikeastaan ole kovin realistinen, ja sillä he on ehkä vähän rakentanut Helsingin keskustalle turhan huonoakin mainetta. Sitten musta on tärkeää erottaa aika niin kuin pandemian aika ja aika ennen sitä. Että aika ennen pandemiaa niin meillä keskustan niin kuin liiketilojen kysyntä oli jotakuinkin niin kuin täyttä. Et meillä oli pikemminkin pulaa kivijalkaliiketilasta kaiken kaikkiaan keskustassa, ja keskustan toimitilan kysyntä oli ennätyskorkealla tasolla. Ja totta kai tässä on muitakin muutoskulkuja kuin pandemia, verkkokauppa, joka muuttaa varmasti sitä keskustan liike-elämän rakennetta jonkin verran. Mutta että musta on hirveän tärkeää, ja mä itse ajattelen, että se missä meillä on, niin kun, me ollaan jääty jälkeen, ja se missä meillä olisi eniten tekemistä, on tavallaan sen niin kun viihtyisen, vetovoimaisen, tämänpäiväisen kaupunkitilan luominen keskustaan. Että meille pääsee joukkoliikenteellä hyvin, meille pääsee autolla tosi hyvin, maanalaisten pysäköintipaikkojen määrä on lisääntynyt. Että nämä asiat on aika kohdillaan, mutta se, että meillä olisi viihtyisiä kävelykatuja, viihtyisiä tapahtumapaikkoja keskustassa, sellaisia paikkoja, jotka niin kuin esimerkit kaikkialta maailmasta osoittaa, että ne on niitä niin kuin tämän päivän vetovoimaisen keskustan tekijöitä, niin niitä meiltä puuttuu. Ja niitä haluaisin itse kehittää ja olla tekemässä sellaista keskustaa, joka ikään kuin vastaisi siihen, että ihmiset, nythän me ollaan niin kuin vähän jääty jälkeen, että täällä ei tavallaan ole satsattu siihen riittävästi. Meidän kävelykeskustasuunnitelmat on ollut jumissa 4 vuotta, ja toivottavasti Juhana on niin kuin tässä toisenlainen kokoomus kuin mitä tähän mennessä on ollut, että sehän kokoomuksella on ollut tavoite tätä jarruttaa, ja toivoisin, että tässä me päästäisiin nyt semmoiseen niin kuin dynaamiseen vaiheeseen, jossa sitä keskustan niin kuin todellista vetovoimaa kehitettäisiin. Mutta varmaan on näin, että mitä Juhana Vartiainen tuossa sanoi, että pandemia ja tämä koronatilanne on osaltaan heijastunut tähän kaupungin keskustan tilanteeseen, ja nyt on vielä vaikea sanoa, että paljonko tässä sitten painaa se vetovoima ja autolla tai muulla pääsy sinne keskustaan, että ehkä tässä kannattaa vielä seurata tilannetta. Meillä kohta on aika loppumassa, niin lopuksi kysyisin lyhyesti vielä sote-uudistuksesta. Tässähän oppositiopuolueet ovat tehneet välikysymyksen sote-uudistuksesta, ja vihreiden vaaliohjelmassa teillä on tällainen luonnehdinta sote-uudistuksesta, että sote-uudistus on tällä hetkellä vielä kesken. Vihreiden kanta on kuitenkin selvä. Tarvitsemme terveydenhuollon kokonaisuuden, joka nojaa lyhytnäköisten säästötavoitteiden sijaan terveyserojen kaventamiseen, saumattomiin hoitoketjuihin ja palveluiden saatavuuden parantamiseen. Oppositiopuolueet taas tuoreessa välikysymyksessään katsovat nimenomaan, että tämä hallituksen valmistelema malli ei paranna suomalaisten hoitoon pääsyä, takaa rahojen riittävyyttä väestön ikääntyessä ja asiantuntijoiden mukaan jopa lisää kustannuksia. Ja isot kaupungit ovat myös olleet erittäin huolissaan tästä kaupunkien vetovoimaisuudesta, niin miten vihreät isoissa kaupungeissa, kuten Helsingissä, perustelevat
äänestäjilleen, että tämä sote-uudistus pitäisi viedä nyt läpi? Hoitoon pääsy ja saumattomat hoitoketjut, niin kuin tuossa vaaliohjelmassa todetaan, niin on tietenkin erittäin hyviä tavoitteita, joiden eteen Helsingissäkin olemme työskennelleet. Näen, että tässä uudistuksessa, mikä nyt on eduskunnan käsittelyssä ja joka perustuslakivaliokunnasta sai yllättävän siistit paperit, niin tässä tietenkin Helsingin kannalta tärkeintä on ollut se, että me ollaan hallituksen kanssa neuvotellen onnistuttu saamaan se Helsingin erityisratkaisu, joka Helsingille eri vaiheissa, eri johdolla on ollut ehkä se kaikkein tärkein tavoite. Sitten tässä on paljon edunvalvontaa, paljon asioita, joita vielä täytyy vahtia, mutta perustuslakivaliokunnankin kannanotoissa se, että siinä nimenomaan huolehdittiin kaiken kaikkiaan niin kuin tässä erillisratkaisun puitteissa Helsingin toimintakyvystä ja toimintavapaudesta saada järjestää näitä asioita, niin se oli myönteinen signaali perustuslakivaliokunnalta, että helsinkiläisten palveluihin pääsy ja saumattomat hoitoketjut ja riittävä rahoitus sosiaali- ja terveydenhuollolle Helsingissä tässä on oma tavoitteeni. Lyhyt vastaus lopuksi vielä Juhana Vartiaiselle. Miten optimistisena sinä katsot sote-uudistusta, kun se tulee Helsinkiin? Ei kai se nyt voi olla Helsingille hyvä, kun tänne kohdennetut terveydenhoidon resurssit pienenee. Ja sitten koko valtakunnan tasolla kuitenkin näissä valiokuntakuulemisissa on käynyt ilmi, että tehokkaan toiminnan kannustimet vähenee. Että tässähän kuitenkin yhteensä tämä ei niin kuin vastaa siihen, että meillä on vanhenevassa maassa resurssipula, niitä ei tule lisää, mutta hallinnolliset palaset pannaan uusiksi. Ja kun sä, Anni, sanoit kauniisti jossain aiemmassa keskustelussa, että sitä pitää korjata ennen kuin se hyväksytään, niin ei siihen ole mitään sellaisia korjauksia tulossa, jotka tämän olisi muuttamassa. Varsinkin kun sitten näitä mahdollisuuksia järkeviinkin ulkoistuksiin tässä rajataan. Että mun ennuste on, että helsinkiläisten kannalta tämä tarkoittaa sitä, että yhä useammat helsinkiläiset joutuu ostamaan terveyspalvelunsa itse. Niin. Mun ennuste on se, että hyvä helsinkiläinen edunvalvonta huolehtii, että tämä rahoitusmalli ja rahoituskriteerit muuttuvat helsinkiläisten ominaispiirteet paremmin huomioiviksi. Silloin siinä alkaa olla kiire sitten. Nyt meidän valitettavasti täytyy lopettaa tämä paneelikeskustelu, mutta kiitoksia molemmille osallistumisesta ja katsojille samoin. Kiitos. Kiitos. Kiitos.